No niin. Tyypillisimpiä kasvupaikkoja ovat nykyisin maatalouden vanhat hakamaat sekä leveät voimansiirtolinjat, joilta muu puusto yleensä raivataan muutaman vuoden välein. Katajan kasvustot antavat suojaa ja ravintoa monille metsämme eläimille. Sen oksistojen suojassa löytyy pesäpaikka linnuille ja sen marjoja ne käyttävät myös ravinnokseen. Lajien marjoja on käytetty ja käytetään edelleen riisiruokien ja tiettyjen alkoholijuomien valmistukseen. Loppu! Aloit.